Älä vittuile. Tää vittua. Pitäis hakata sellaiset tyypit. Vähän vituttaa, mutta... Mä jo Mulla oli puukkokin mukana ja mä yhtä jo puukotin päähän siinä ja... Mä heitän sen kota seinään, saatana. Se oli aivan persiitä, se olisi pitänyt lyödä pataan sitä, että olisi pitänyt tempasta niin leukaluuhun, että leuka olisi ollut paskana. Tai naama mustelmina nenä poskella, oli niin sellainen paska. Saatana! Joskus vituttaa, joskus ei. Jos ei sua kiinnosta katsoa näitä videoita, niin voi suksia vittuu vaan, voi suksia sitten, jos ei videot kiinnosta. Niin. Kyllä siinä monella jo olisi jo, että kirveellä olisi duunia. Puukotin sen alta pois, toisen mä kuristin ja 2 mä hakkasin tuolla jollakin, mikähän rautaputki se sitten olikaan, niin semmoisella rautaputkella hakkasin pari tyyppiä. Se oli semmonen, että mä olisin hakannut sen lyttyyn vaikka moneen kertaan, mutta siitä ei sen enempää. Iiviskelin ja kaukaakin tähtäsin oikein hienosti. Ukko menee kaukaa sillai. Kävelee vaan tälläin kaukana siellä eteenpäin. Sitten mä käsiaseella tähtään kaukaa ja... Päähän vaan ja... Mitä vittua se sua kiinnostaa? Ei tarvi kommentoida sit, jos ei tykkää, niin älä kato videoita. Jos ei kiinnosta videot, niin älä kato. Haistakaa paska. Ei mulla muuta tähän aamuun, että haistakaa oikein iso paska.